niin. Se olisi niinku toinen päivä joulukuuta ja taas pitäisi vissiin tuo kakkonen avata ja katsoa mitä se on syönyt. Jospas tämän saa pois, täältä sai. Siellä on jotain tuollaista keltaista, en tiedä mitä. Mitä lie on, olisiko jotain hyvää varmaan. Ja sitten jos maistaa sitä, miltä se maistuu. Noin. No se maistuu vähän niinku en suoranaisesti ihan appelsiini marmelaalille, mutta kumminkin vähän sinne päin. Sanaskin on monia asioita, mitkä niin sanotusti maistuu eri laaselta. Tuo edellinen purkki oli vähän toisenlaista, olisiko ollut tuota puolukkaa ja jotakin muuta. Ja tässä oli tosiaan, no olisiko mandariinia tai en tiedä, mutta kumminkin hyvää oli, niin kuin sanaskin on tosiaan monta eri kirjoitusta, erilaista kirjoitusta, mikä kaikki on tarkoitettu meille luettavaksi ja maisteltavaksi, kuinka hyvää ne on. Ja meillä on luvattu paljon, sanas on luvattu terveyttä ja hyvinvointia ja mä ainakin toivoisin, että kaikki alkaisivat lukemaan sitä, olivatpa sitten uskovia tai uskosta osattomia, niin se olisi ihan hyvää sitä itse kunkin maistella ja sillä lailla, että niin eikä vaan maistella, vaan ihan syödä, että se vaikuttaa ihmisessä kaikella lailla ja pääsisi tässä elämässä eteenpäin ja kerran kun tämä aika päättyy, niin tietää suunnan, mihinkä menisi. Ettei tarvitsisi johonkin umpimähkään mennä johonkin ikävähän paikkaan. Mutta ei muuta ole siunausta teille kaikille ja katsellaan taas tulevaisuutta valoisin silmin. Ja jouluodotusta niille, jotka sitä kovasti toivovat. Heippa!